Juokseen. Ja ei muuta kuin keep going on, keep on running. Ja siitä lähti Kuopion maraton 2024. Ei muuta kuin mukavaa maraton matkaa. Nauttikaa koko rahan edestä 42 kilometriä. Itsensä haastamista olette kaikki voittajia. Ei muuta kuin nähdään kohta tuolla maalipaikalla. Oksitosiini, rakkaushormoni. Käypä oman kehon rajat ihan ronskisti luvan kanssa läpi. Sieltä joka ikinen säie. 2, 1, juokseen! Ja siitä lähdetään puolimaratonille, ei muuta kuin oikein turvallista, mukavaa. Juoksua kaikille, nauttikaa. Nähdään kohta tuolla maalin alueella. Enjoy! Pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne. Ja ennen kaikkea ensikertalaiset, tervetuloa juoksunautinnon pariin. Ja hyvissä voimin Timo sieltä tulee. Aletaan raikuvat aplodit. Ja alle 2.54 on tänä vuonna voittoaika. Onneksi olkoon Timo Muulle tuulettaa. Kirsi Tammi, Daniel Turkia. Danielin puolimaraton aika tänään 1.52.22. Jukka-Pekka Potinkara Kalakukkospurtista 1.52.31. Totti Viitala, miehet puolimaratonin 1.52.31. Ja hienoa kannustusta sieltä kuuluu läpi loppu ja maali suoraan. Totin jälkeen maaliin tulee Taru Lammi, Truupe maratoni 3.52.58. Outi Kaplas.